Hei, terkkuja Järvisydämestä. Täällä on aivan täydellinen kesäkeli. Aurinko vaan paistaa. Me käytiin tuossa aamulla Linnavuoressa. Eli se on tämmönen saari tuossa pienen venematkan päässä. Me käytiin siellä vuoren päällä nappaamassa. Aika makea kuva. Katsotaan, jos mä laitan jotain behind the scenes matskua sieltä. Ja äsken pidin semifinalisteille semmoisen pienen puheen. Kerroin omaa tarinaani ja matkaani ja miten valmistauduin kaikkeen. Ja kyllä vaan tuota asiaa olisi aika paljon, että taas loppui aika kesken. Niin loppui eilen tuossa catwalk-koulutuksessakin. Ei riittänyt 2 tuntia niin kuin mihinkään. Tarvii ehkä joku oma kesäleiri pitää, missä mä niin kuin jaan kaikki oppini. Mutta nyt lähdetään lounaalle ja sitten mä menenkin jo takaisin Helsinkiin. Buenos dias, good morning from Mexico City. We are on our way, or soon about to go, for our 4th day of rehearsals. I'm here with my Miss Ireland. Yes, we're so excited. It's really getting real now. It's getting real. Yeah. Only how many days until prelims? 3? Yeah. So interviews next, and then prelims. Yeah, it's getting close. Yes. Ja sama suomeksi. Hyvää huomenta täältä Mexico Citystä. Me ollaan lähdössä 4. treenipäivään. Me ollaan siis nämä viimeiset 3 päivää treenattu meidän lavashowta varten, pääosin finaali lavashowta. Ja pitkä päivä on ollut 12-tuntisia, mutta kyllä hyvää showta pitää treenata myöskin. Ja onneksi kun on tanssia, niin on tottunut pitkiin treeneihin, niin ei tunnu missään ja kahvin voimalla mennään. Meillä on avausnumero tanssiesityksenä, tai meidän avausnumero on niin tanssi. Ja ehkä joku tuttu suomalainen on päässyt sinne päätanssijan joukkoon. Mutta kannattaa katsoa finaali sillä silmällä. Heti kun lähetys alkaa, niin tulee se avausnumero. Niin. Olen innoissani ja huomenna alkaa sitten tuomarista haastattelut. Aika käsittämätöntä, että nyt pitää alkaa niin kuin wrap up tääkin kokemus. Kaikki hyvin täällä. Baby, ya yo me enteré, se nota cuando me ve, ahí donde no has llegado, sabes que yo te lleva. Tällaista muuttolaatikkoa mä en ollutkaan aikaisemmin nähnyt. Mulla on siis paljon mekkoja ja hienompia paitoja, niin ne kaikki meni henkareissaan tähän tankolaatikkoon. Ihan superkätevää. Tänään muuttopäivänä saapui sitten itse muuttohaukat. He kantoi kaikki nämä mun pakkaamat laatikot autoon, suojas mun huonekalut ja pakkas ne silleen, että ne säilyi ehjänä koko muuton ajan. Ja mun ei tarvinnut tehdä mitään muuta kuin ihailla tehokasta työntekoa. Kämppä oli siis 3 vartissa tyhjä. Se kävi nopeasti. Nyt mennään Helsinkiin. Perillä Helsingin kämpässä mun ei tarvinnut muuta kuin pitää ovea auki ja vähän ohjeistaa, että mikä menee minnekin. Tääkin hoitui niin nopeasti. Kaikki huonekalut ja tavarat ehjinä ja puhtaina. Nyt mä pääsenkin keskittyä mun lempiosuuteen, eli tavaroiden purkamiseen ja sisustamiseen. Kiitos ihan mielettömästi muuttohaukat, kun olitte mukana muuttamassa mua kohti mun suuria unelmia Helsingissä. Tänään oli aika sanoa heipat Manselle ja muuttaa vihdoin Helsinkiin.
Mulla on ollut vähän kiireinen loppuvuosi, niin mä tarvitsin todellakin apukäsiä tähän muuttoon ja sainkin muuttohaukat mukaan yhteistyöhön muuttamaan mut Tampereelta Helsinkiin. Mulle tuotiin pari viikkoa sitten jo muuttolaatikoita ja pakkausmateriaaleja, niin mä pystyin jo rauhakselta alkaa pakkaamaan koko omaisuuden mukaan Helsinkiin. Erityisesti tää kuplamuovi oli superhyvä. Mä pakkasin siihen kaikki astiat, niin ne säilyi ehjänä muuton ajan. Tää tarvittavien muuttolaatikoiden lukumäärä laskettiin mun kämpän neliöiden mukaan. Eli noin 1 laatikko per 4. Hello everyone, happy Wednesday. I'm now in Athens. I came here Monday night from Cannes and Nice just to be here a few days to spend time with the boyfriend and just relax. The past few months have been very crazy, but really amazing. Like a lot of pinch me moments. So now I'm just here, like breathing and taking everything in, like what has happened? What has happened? Did I just walk the red carpet at Cannes? So trying to internalize everything and just breathe the Mediterranean air a little bit more. And then Saturday night I go back to Finland and then back to work. The Miss Finland 2025 competition starts actually next week, and the semi-finalists will be announced in no time. I'm really excited for that. Hei, mä kävin tänään Spaltilla hakemassa mun lempparimeikkivoiteesta uuden sävyn, niin ajattelin nyt jakaa ja suositella, että mun lempparimeikkivoide on Too Facedin Born This Way meikkivoide. Tää on, jos haluaa peittävän, mutta kuitenkin kevyen tuntuisen. Tää ei siis tunnu kasvoilla yhtään miltään. Mä oon tätä tämän syksyn ajan testannut ja sitten tää oli mulla tuolla Universumeissa mukana. Niin tää vaan on todella hyvä ja pitkäkestoinen. Ja nyt mä hain vaaleamman sävyn Snow, koska yhtäkkiä mä olen Snow Queen. Heti kun mä tuun Suomeen, niin mä olen kalpea. Niin piti hakea vaaleampi sävy. Ja sitten mulla oli Universumeissa mukana kaikkia muitakin Too Facedin juttuja, niin kuin highlighteria ja poskipunaa. Ja sitten tämän saman sarjan peiteaine. Ja sitten vielä tää Natural Nudes luomiväripaletti, mikä on ihan siis minun näköinen. Niin Too Faced on yksi mun lemppari meikkibrändejä. Suosittelen testaamaan. Täytyy muuten sanoa, että tänä vuonna tää pimeys jotenkin iski niin kuin tuhannesti päin kasvoja. Kun musta tuntuu, että siis siinä aikana, kun mä olin Meksikossa, niin päivä lyheni täällä nyt tähän niin kuin minimiin. Ja sit kun tuli sieltä, missä oli valosaa ja aurinkoista ja niin kuin päivä oli pitkä edelleen. Ja sitten tuli tänne pimeyteen, niin se kontrasti oli niin iso. Niin on ollut siis kyllä kropalle jotenkin iso shokki nyt sopeutua tähän pimeyteen täällä. Siis tuntuu kamalammalta kuin aikaisempina vuosina. Että kyllä kai se nyt joka vuosi tulee näin pimeätä, mutta se kontrasti oli vaan niin iso. Mutta ihana ensi viikolla joulukuu. Rakastan joulua, mutta mä en ole nyt ehtinyt fiilistellä joulua yhtään. Niin nyt pitää äkkiä aloittaa sekin. Ihana loppu. No.